Morista, morista. Nyt ollaan tultu kahville ja täällä vaiheessa on musiikki. Katsotaan sitten, jos ääniräitä pitää laittaa uusiksi. Nyt täällä ollaan... Ollaan kahvilla. Mitäs kuuluu muuten? Ja hyvää kuuluu. Joo, nyt me täällä maistellaan tämmöset kahvit. 50 vuotis kunniaksi. Joo. Katsotaan, saadaanko me mitään muuta kuvattua, niin katsotaan sitten. Näihin kuvia tunnetaan. Morjesta, morjesta kaikille, ja kahvilla käytiin justiin tuossa hetki sitten, mutta pahoitteluni siitä kahvittelusta, kun siellä Tigerissa, tai kun siellä Espresso Houseissa soi musiikki, niin siellä ei voitu kuvata kauheasti, että musiikki soi, niin ei se tullut videoa sitten, niin pahoitteluni siitä, että video ei tullut, katsotaan se taas lisää tästä sitten näihin kuviin ja tunnelmiin. Morjesta, morjesta kaikille, ja nyt meikäläinen on kotiutunut tähän justiin, kotiutunut ja syödään tietokoneet tulille ja ruvetaan kohta peseen käsiä ja laittaa sapuskaa tulille, eli hernekeittoa, kasvishernekeittoa, sipulilla, annetaan veteleen naamariin ihan kohta, tässä ollaan valmistauduttu, tässä on sitten käyty kahvittelemassa ja siellä varmaan moni odottaa kuumeisesti videoa. Mutta voin sanoa pahoitteluni siitä, että mitään ei kuvattu. Pikkusen ikäisen kuvattiin. Pakko sanoa, että pahoitteluni siitä, kun ei oikeastaan mitään kuvattu. No kun ne soitti musiikkia. Se ääniraita olisi pitänyt puhua. Mitään ei olisi voinut itse puhua, vaan kuvata, missä ei puhuta mitään. Että kuvataan video, mutta siinä ei puhuta mitään, niin sitten se olisi pitänyt itse jälki äänittää se ääniraita sen takia, kun ne soitti radio siellä. Se toi Espresso House soittaa musiikkia radioa siellä. Niin se radio olisi YouTubessa tunnistettu, nyt on tällainen ja tällainen kappale, No Time Recording. Että musiikista olisin saanut sanomista, että nyt sinulla on tällaista ja tällaista musiikkia videolla, jota ei saa olla. Niin ne olisi valittanut mulle siitä, että nyt minä soitan YouTubessa minun omalla videolla sellaista musiikkia, mistä minä en ole mitään maksanut. Minun pitäisi maksaa siitä, että minä soitan sitä videolla YouTubessa. Jos mä jonkun kappaleen pistän, jos minun videolla soi joku kappale, niin sitä tulee sanomista, että nyt tulee varoitus, tai no time record, tulee sanomista, että jos mulla videolla on musiikkia, niin mä en ota yhtään riskiä. Ja iso pahoitteluni siitä, että mitään ei kuvattu, kun ne soitti musiikkia, pahoitteluni siitä, että musiikkia soitettiin, että semmoista. Joo, me ratkaa hetki, kun mä vien tämän takin pois. Kahvittelu oli 5/5 ja sitten vielä iso kiitos faneille. Iso kiitos faneille, tämä tuli yllätyksenä. Kun käytiin kahvittelemassa, niin tätä VT:kin ihmetteli, että mitä hittoa tapahtuu. Ja kiitos lahjoittaneille faneille. Sain tällaisen lahjoituspelin. Dead Island 2, Die Online Edition. Zombi juttu. Pyydettiin, että pistäis pelit tulille pelistä. Jossakin vaiheessa laitetaan pelistä. Tässä tulee jossakin vaiheessa pelivideo. Iso kiitos. Siitä iso kiitos siitä ja... Sitten samalla lähdetään katsoa, mitä sitten on tullut. Samalla on haettu, samalla tänään mä luikassut paketin itselleni.
lähdetään katsoa mikä paketti sieltä nyt sitten luikahti tänne päin. Tämmönen on tullut. Mitäs täällä paketissa on? Katsotaan tätä pakettia, mitä tätä paketti on, mitäs paketista tulee. Mitäs tätä oikein tulee? Tää tuli tämmönen lappiaiheinen, lappiaiheinen kortti tulee. Moro Niilo, terveisiä Leviltä, tässä pari lahjaa ja hyvää kesää, kiitoksia. Ai, tällaisia lappiaiheisia juttuja. Ja sitten tämmönen, mikäs tää on, tämmönen lappiaiheinen Lapland Finland, tämmönen näin. Kiitos tällaisesta, tää on teepaita, niin kiitos tällaisista lahjoituksista, iso kiitos. Näin. Ja kiitos siitä, ja sitten mä laitan tästä. Joo, tästä kirjoitan. Noin. Noin, mä kirjoitin tän, että ei tuu videoa kahvittelusta, kun Espresso House soittaa musiikkia, niin olisi pitänyt videon ääniraita puhua uusiksi. Näin mä kirjoitin, mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä lähden nyt laittamaan sapuskaa, laittamaan ruokaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Ruokaa laittamaan kasvishernekeittoa sipulilla ja sinapilla.